Kato, Sauli, terve. No terve. No mitä räpyläjalka tietää? No, mitäs tässä? No, kerro. Sulla varmaan on kulkinen joku selitys siihen, että minkä takia mun kämppäni on nyt sitten... Se on täysin harmaa se kämppä vai? No niin. Ei oo mitään huonekaluja siellä täällä, ei mitään muuta kuin yksi Risa nojatuoli vaan ja pakki keskellä lattia. Pyllyhiki haisee hyvin voimakkaasti. No sekin kyllä. Kyllä, mä tiedän, kato asian, kato, se on kutuluola. Kutuluola. Kutuluola, nimenomaan se on kutuluola. Me katseltiin Koposen kanssa vanhoja valokuvia, niin tajuttiin yhtäkkiä, että jumalauta ajan rattaat rahisee, mutta tunnelma puuttuu täysin. Meillä ei ole kutuluolaa tässä kämpässä. Niin kuin joka pojalla oli kutuluola ennen vanhaa, silloin kun pommisojassa bileitä pidettiin. Ei mulla ole mitään semmoista kyllä ollut. Eikö sulla ollut kutuluola? Ei. Onko sä silloin jo häsläinen noin pahasti? Eikö sä ole päässyt pommisoja panoja koskaan kokeilemaan? Mä kävin koulua, hei. Sauli, kovan onnen lapsi. No, nyt sulla on mahdollisuus mennä metsästään kadonnutta aikaa kuin Marcel Proust ja viet Helenan sinne kutulolaan ja pikkupostonin hinnalla saat panna sitä pari tuntia siellä. Siis pikkupostonin hinnalla omaa kotiini, vai? Kyllä. Pikkupostonilla sä pääset pökäseen Helenaa sinne kunnon tunnelmaan, kato. Sen jälkeen tuut pelaa meidän kanssa Kimpleäsi. Hei, en mä nyt teidän kanssa mitään Kimpleä rupee pelaamaan. No tulee munanmittauskilpailuun sitten ainakin illalla. Siinä on 2 sarjaa, on pienin ja suurin, kato. Jos tiedät, niin tosta kun lähtee, niin se on keskikoko ja silloin ei pärjää, kato. Mä epäilen, Sauli, että sulle käy jälleen kerran näin. Olisiko sulla lainata 70 tässä vaiheessa? No ei ole, hei. Paha, kato, ei mullakaan yhtä rahaa, pitäisi ostaa vaan muutama toppa sokeria, että saahan kiljut suhisee sinne, kato. Sitten tempastaa saman tien ne pois, kato, sitä kuleksimasta. Ei malteta kuitenkaan odottaa, niin kuin pikkupoikana ei maltettu. Hei jätkät, jotain rajaa nyt tää teidän touhu. Kyllä tähän joku loppu täytyy tulla. Kyllä, sä oot asian ytimessä. Nyt mä näkisin, että sä oot vahvasti asian ytimessä. Kato, sä käyt ostaan 2 ämpäriä, punaisen ja keltaisen, kato. Toiseen pannaan kiljut ja toiseen kustaan, ettei mene sekaisin se homma. No niin, pidä tästä kiinni. Se on menoksena Andy Lennox. No niin, moi. Sauli.